Ja hei Suli vei kaikille kalastuksen ystäville. Nyt sitten olisi vuorossa ensi viikon arvonta ja se pyörähtää tästä nyt niinku. Mä esittelen mitä me laitetaan siihen perjantain pakettiin, koska perjantaina se arvonta suoritetaan. Ja katsotaan vähän mitä tähän pistetään nyt messiin. Eli tässä nyt tulee kankin, mikä tää nyt on, Pep 7 jo, niin pistetään se siihen mukaan. Sitten kankin ötökkä rapujäljitelmä Night at 70. Nämä on 7 senttisiä. Aivan ufon näköisiä juttuja, mutta ahvenkalastajat, hei, nyt on oiva tilaisuus saada niitä ahvenia, kun osallistutte tähän juttuun. Sitten on Pacemaker satasia, tuon näköisiä verputtimia. Sitten laitetaan vielä kankin Salt Inside rapujäljitelmiä. Voin vielä näyttää tästä. Oho, ajoi paketti. Eli tämän näköisiä. Tää lähtee siihen mukaan. Sitten viimeinen paketti kankin Witch. Tämmösiä vihreitä. Mä näytän vielä lähempää nääkin. Nää on mielenkiintoisen näköisiä. Tuommoisia. Ja nämä kaikki arvotaan nyt ensi viikon perjantaina. Ja sitten arvontasäännöt tulee tässä. Tilaa mun kanava, kommentoi ja mukana ja täkää siihen joku kaveri mukaan, niin sit oot perjantain mukana arvonnassa. Ja näillä edetään, niin pääsette hakemaan isot ahvenet sieltä Jorkosta. Ei mitään, palataan perjantaina kun on arvonta. Moro!